Tässä kirjassa sä kerrot elämästäsi 5 vuoden ajalta. Joo. Ja silloin sulle tapahtuu ihan käsittämättömän paljon. No, tässä lyhyesti nyt käyn sitä läpi. Eli syksyllä 2007 on se tilanne, mistä tämä lähtee. Ja silloin sä joudut lopettaa nyrkkeilyn vähäksi aikaa, koska sä oot niin tolkuttoman kipeä. Että sä konttaat aamulla suihkuun, etkä pääse oikein kävelemään. Ja niin poispäin. Poikaystävä vaihtuu. Sitten susta tulee äiti. Aika yllättäen. Ja samoihin aikoihin sä löydät, saat idean siitä, mitä sä haluat lähteä isona opiskelemaan. Ja teet tiettyjä toimia sen suhteen. Sitten sä pääset aloittamaan treenaamisen uudestaan, koska sulla on niin valtava voimakas halu nyrkkeillä. Ja sä aloitat ottelut uudestaan, mutta nyt sitten ammattilaisena. Se on aika iso muutos. Ja voitat Euroopan mestaruuden 2012, mutta sitten kesällä 2012 tulee äkkipysäytys. Sä makaat sairaalassa ja oot vähällä kuolla. Mitä sä haluat tällä kirjalla sanoa? Joo, mä sain sen myötä, että oli paljon loukkaantumisia ja vakavampiakin loukkaantumisia ja joudun ottaa etäisyyttä tai lopettamaan nyrkkeilyn kokonaan sit huolimatta, että mä rakastan nyrkkeilyä yli kaiken, niin mä joudun ottaa etäisyyttä ja katsoa urheilua niin kuin monelta kantilta, että miksi tässä kävi näin. Ja samalla niin aloin myös huomioimaan niin kuin muita urheilijoita niin kuin mun lajin ulkopuolelta ja tapasin paljon urheilijoita tätä kirjoittaessa myös. Huippu-urheilijoita ja keskusteltiin paljon näistä asioista, mikä on huippu-urheilijoiden tilanne. Ja halusin kertoa just siitä, miten hurjaa se on. Mä uskon, että todella harva oikeasti tietää, mistä on kyse tai millaista huippu-urheilu on. Ja minkä verran itseänsä täytyy laittaa likoon. Mä halusin ottaa kantaa siis huippu-urheilijoiden tilanteesta ylipäänsä. Et vaikka tämä kirja kertoo musta ja tämä on mun tarina, niin siihen sisältyy monen muunkin urheilijan tarina. Niin kuin sä sanoit, niin tämä sisältää runsaasti kuvausta niin kuin aivan käsittämättömän kovasta treenaamisesta. Et sehän, kun sulla jossain vaiheessa murtuu käsi, niin sä pyydät lääkäriä kipsaa sen käden niin, että hanska menee sen päälle ja sä jatkat treenaamista. Joo. Aivan kahjoa. Sitten sä harjoittelet, vaikka sä et pääse kävelemään. Se muun muassa olet mukana siinä yhdessä sirkusohjelmassa, sulla on selkä aivan hajalla ja sä oot raskaana ja sä meet sinne trapetsille ja pyörit siellä. Koska roikkumaan mä pystyn, mutta en seisomaan silloin, kyllä. Mut sehän tässä on niin hullua, että ihminen tottuu kaikkeen ja urheilijakin tottuu tommoseen elämään ja se on urheilijan elämä ja se tuntuu okolta, mutta kun siitä saa etäisyyttä, niin näkee, että huhhuh. Että tää on todella hurjaa. Että en mä sitä myöskään ymmärtäisi, jos mä en olisi joutunut ottaa etäisyyttä. Mä oon taas palannut siihen jonkun verran. Mutta siis tää on täysin rehellistä kuvausta siitä, minkälaista sun arki oli 5 vuoden aikana. Joo, se mä haluukin alleviivata. Tää ei ole mikään sensaatiohakuinen kirja, vaan tää on niinku täysin realistinen kuvaus urheilijan arjesta. Olkoon, että tää voi olla ehkä vähän rankempi tarina kuin monella muulla. No keskellä näitä kipuja ja sitä, kun sä joudut miettimään, että pystytkö sä jatkaa ylipäänsä, niin susta tulee äiti. Ja jotenkin ehkä aika kuvaavaa on se, että sä vertaat lapsen synnyttämistä treeneihin. Sä verryttelet ja tankkaat ennen synnytystä fiksusti ja käyt mentaaliharjoitusta siitä, että mitä on tulossa. Ja sitten kun se synnytys on ohi, niin sä kirjoitat, että no sitten oli vähän semmoinen olo, että tässä se oli, että pitäisikö vetää vielä loppu lämpät ja niin kuin nopeuskuntopiiri on se sana, mitä sä käytät siellä. Eli siitäkin näkee, että tämä on niin kuin voimakkaasti niin kuin sun elämääsi. Sä jatkat harjoittelua lapsen syntymän jälkeen. Miten äiti voi kohdata sellaisia riskejä, joita nyrkkeilyyn sisältyy? Eikö se ole vähän vastuutonta? On ja tätähän mä oon joutunut pohtimaan todella todella paljon, varsinkin kun mulla meinas käydä niin huonosti kuin meinas käydä, että meinasin kuollakin kaupan päälle, niin todellakin oon joutunut miettimään, että olen äiti. Tämä on taas niitä juttuja, mitä ei voi oikeasti vaan kertoa näin, vaan mä luulen, että mä oon kirjoittanut ja pohtinut enemmän kirjassa. Mä huomaan, kun mä oon kirjoittanut, niin tulee paljon semmoista esille, mitä mä en pysty kertomaan haastatteluissa. Se ei ole sama asia, kun mä kohdan teitä näin. Ne ei tule samalta, mutta kun mä oon kirjoittanut, ne jutut tulee aletajunnasta. Ja ne on silloin mä pystyn paljon niin kuin käymään syvempänä ja kertomaan enemmän. Ja mä luulen, että se on ehkä parasta lukea kirjasta, että miksi teen näitä valinnoita siitä huolimatta, että olen äiti ja mulla on lapsi myös mun vastuulla. Miksi edelleenkin nyrkkeilen? Sä oot uras aikana kokenut monia loukkaantumisia, se ei varmaan mitenkään poikkeuksellista nyrkkeilijän kyseessä ollessa, mutta se pahin paikka oli
kesällä 2012, eli sulla oli paljon selittämättömiä oireita ollut jo pidemmän aikaa, ja sitten lopulta tulee tieto, että sulla todettiin veritulppa ei ainoastaan yhdessä paikassa, vaan molemmissa keuhkoissa, munuaisissa ja jalassa. Ja täydellinen liikkumiskielto, ja sä olit hengenvaarassa. Mitä sä silloin ajattelit? Mä ajattelin kyllä, että tää oli nyt tässä, ja tietysti suurin ikävä tietysti poikaa, että mä en saa nähdä pojan kasvavan. Sitten tietysti paljon pohdin nyrkkeilyä, koska mulle lyötiin verenohennuslääkettä heti, ja mä tajusin, että jos niin kuin verta ohennetaan, niin ei enää nyrkkeile. Mä olin tavallaan kiitollinen myös siihen, että mä oon aina nyrkkeily. Mä oon tosiaan nyrkkeily loppuun saakka, että niin kuin pidimme yhtä niin kuin kuolemaan saakka. Tavallaan mä olin ylpeä, että mä oon tehnyt sen valinnan, enkä katsonut muualle. Sitten toisaalta tuli se ajatus, että vitsi, mä en koskaan saanut kokea mitään muuta. Et mä olin aina pelkästään nyrkkeilijä, mä en nähnyt elämää miltään muuta kantilta kuin nyrkkeilijänä. Ja sehän on myös yksi asia, mistä mä haluan kirjoittaa, että huippu-urheilijoissa niin ei ole varaa katsoa oikein sivuille. Sitä katsotaan eteenpäin, sitä tavoitetta kohti, ja kaikki muut asiat on vähän niin kuin tavallaan niin kuin keppejä rattaissa. Et urheilijan täytyy fokusoida niin täysin sen omaa, että muut asiat jää pikkasen niin kuin retuperelle. Ja niinhän tässä oli sitten myös käynyt, että mä tajusin, että mä en tehnyt muuta oikeastaan. Ja silloin mä myös ymmärsin sen, että mun täytyy, kun tästä selvisin, niin mun täytyy niinku hakeutua muualle myös. Ja pääsin sitten opiskelemaan muuta alaa tämän lisäksi. Nyt sä opiskelet sisustusarkkitehtuuria Aalto-yliopistossa. Joo. Nyrkkeilyn ohessa. Mutta joo, paljon asioita siinä kävin läpi ja oon kertonut niitä pohdintoja aika, koska mä aloin kirjoittaa siellä sairaalassa tosiaan, niin ne on hyvin niin kuin, just mitä silloin ajattelinkin, niin ne on tuolla nyt kirjassa. Et toki jos mä tänä päivänä kirjoittaisin tuon kirjan, se näyttäisi ihan erilaiselta, mutta silloin uitiin aika syvissä vesissä, kun toi on kirjoitettu. Meille, jotka ei niin aktiivisesti urheilua seuraa, niin tämä kirja on sanoisin huikea lukukokemus myös noin niin kuin elämällä yleensä. Eli siitä, että mitä tarkoittaa olla antamatta periksi. Tai että miten noustaan suosta silloinkin, kun mikään ei maistu miltään. Sä kuvaat hirveän hyvin sitä, että kun ei pysty edes kävelemään, niin mitä mä tässä elämässä enää niin kuin teen. Niin mä haluan myös, että toi on kirja myös niin kuin toiveesta ja myös sitä, että ihan kaikki on mahdollista. Että ei tässä ole pelkästään rankkoja juttuja, vaan myös se, että niin kuin kertoo mahdollisuuksista ja että myös niin kuin mahdoton on mahdollinen. Ja sitä, että mitä voimavaroja ihmiset sit voi löytyä, kun se on tiukassa paikassa. Kyllä. Kenen sä erityisesti toivoisit, että lukisi tämän kirjan? Mutta täytyy sanoa, mä en ole miettinyt oikeasti sitä, että kenellä kirjoitan. Mä oon vaan kirjoittanut, mitä mä haluan sanoa. Ja mä uskon, että kuka tahansa voi lukea ja saada siitä paljon. Mä oon yrittänyt kertoa asiat niin, että kuka tahansa ymmärtää. Ei tarvitse olla urheilun sisällä, jotta ymmärtäisi. Ehkä enemmänkin niin, että ulkopuolinen ymmärtää ja yrittänyt avata huippu-urheilijan maailmaa ihan kenelle tahansa. Semmoiselle, joka ei koskaan elämässään käynyt lenkillä. Minäkin ymmärsin luettua, niin että mikä on esimerkiksi amatööri ja ammattilaisen ero. Joo. Hyvä. Ensi lauantaina astut jälleen ottelukehään. Sulla on seuraava matsi tiedossa. Ja tämän haastattelun lopuksi niin mä en toivota sulle onnea, vaan toivotan samaan kuin sun valmentajana sanoi, että pidä nokka siistinä. Joo. Nokka siistinä lauantaina. Joo, näin tehdään. Kiitos.